Jees, saisiko hiiliä? Ei kun mä oon kunnossa. Joo. Se oli väijytys. Pistetään noin hiiliä pikkasen. Siellä on alien alus, joka tiputtelee noita robottien näköisiä tyyppejä. Alieneiden oma. Pääsee sisään ja takujalla. Okei. Sotilaita. Se avaa meidän ovi. Saata. Mitä? Kaikki päivä. Oi vittu, täällä on ihan sikana kuin kaikki. Joo, sitä tarvii muutamassa kohtaa. Joo, tätä on sit hypätä. Siinä on granaatinheittäjä alhaalla. Mitä, missä? Mä ois saivittu vankilan pihalla. Sä pääsit eteenpäin. Ah. Mä oon täällä ylhäällä. Tätä pääsee jotain niinku johonkin ihme pihalle. Miten sä hyppäsit sinne? Pääsit sinne? Sä pitää mennä niinku... Sieltä on. Täältä. Pikkelä. Pois sieltä. Joo, hyppäämällä tosta noin. Osprey. Oh.
kovaa on. Tarvii hiiliä. Alieneita tulee taas. Ja sotilaita. Ja sotilaat se alienin kanssa sotii. Ai se olikin henksi. Tuolla kaukana. Just ne. Niin joo. Okei, mä sain sen auki. Sieltä tulee alienita. Sieltä tulee kaksi. Ja tulee loputtomasti. Ei synny sentään. Oh. Tällainen pomppa. Sitä pystyy pomppaan tolle. Joo. Nice. Tuokin on pomppanut. Tuo on jäänyt sotilas tohon. Joo, se on pomppanut kans. Ei vittu, aina mä jonkun alle. Sori. Se oli auto. Jäiskiekö sä auton alle? Juhu. Mä jään aina mä murustan. Joo, vittu täältä tulee monta täällä. Reivin aikaa. Tuu hiilejä. Okei, mä pidän tykillä tota... Isoja tyyppejä. Mä rakastan tätä haulikkoa. Tää siis tää
Pythonilla helvetin hieno. Täytyy vaan mennä täysillä eteenpäin. Jos on vauhtia, niin se heittää tänne katumaan. Täältä pääsee jo nyt sopetta. Juokset vaan suoraan tuota noin niinku toiselta puolelta, niin se heittää sut tänne katolle. Jaa. Ei. Ain. Noni. Tänne. Ikäviä. Hei, terve terve. Tää osaa avata. Turvallisuusvartija. Yeah, we might stand a better chance if we team up. Sä voisit antaa, anna mulle tilaani. Okay, I'll wait here and help you. Okay. Mä pois sitten mä pyydän sen, että tän... Yeah, let's go. Noni. Autotalli. Mitä siellä joku iso? Kaksi isoa. Auttakaa. Ui, mä kuolen! Jes, pääsin eteenpäin. Ja meikäläisen seinä on. Heitti mut eteenpäin tänne toiseen mutkaan. Meidän pitää varmaan vaan juosta. Juu, juoskaa ohi. Toivokaa parasta. Eli onko se tästä ovesta oikeelle? Oikeelle joo. Minne mä lensin? No niin, täällä on jotain kivaa. Merkitään pommituskohteet ja pommitetaan ne. Mitä pommit. Tää on hauskaa katsottavaa. Toinen kuoli. Ja Flippeni kuoli. Come on.
Noni. Torni. Tää on toi pilari. Niin. Kaikki vaan rikki. Tää on pilari. Vähän tänne päin. Tasa on ihan hyvä, mutta tänne päin. Nyt. Noin! Henksi on nero. Hei, no niin. Jos siellä on siltaa, niin se tehdään itse. C-tä painot ja sit sieltä player model. Forget about Freeman. Sähän henksi on. Mä oon täällä käytävän päässä täällä. Tää stop-merkki, niin siitä oikeelle. Ollaan vasemmalla. Ouch! Mikä toi oli? Johonkin. Täällä on joku hatchi. Hatchi, mistä... Mä vastuun kattoon sitä toista puolta. Tyyppi. Tarvii helttiä. Tarvii helttiä. Sama. Okei, tuo oli tykkitornin aktivointi. Tästä sivusta hyppäämällä vaan tänne. Se on tapet. Power 25%.
barnakleja löytyy. Ja kala, kala. Iso kala. Kuoli. Joo. Mä en pääsi jostain. Ai vittu! Törmäsin kieleen. Okei, mä en jostain syystä pääse tosta mitään lyppeni. Niin. Okei, nyt mä pääsin. Oho, mä kuolen kieleen kanssa. Paitsi joku pelasti, mutta kiitos. Ei ollut tarkoitus. Tästä sivusta pääsisikö siitä? Suoraan ali. Tarvii helaa. Onko terveyttä? Hyppeni tulee. Tankki. Kuottu. Täällä on hirveä fight. Joo, tää on kiva. Tukenukö mistä tuttu tempo? Ovi auki. Tarvii helttiä. No, tälleen varmaan ajamaan. Jatkaa eteenpäin. Oi! Vittua nyt taas! Seinä kaattu päällä. Raskattava. Voin mennä vittu mihinkään ilman, että sä et portu. Et voi.